kurkistanut työllisyyskurssibisneksen hämmästyttävään maailmaan. Työttömien koulutus on usein paljastunut haamukoulutukseksi ja harjoittelupaikat orjasopimuksiksi. Peli on raakaa, sillä jaossa on joka vuosi kymmenien miljoonien eurojen koulutuspotti. Eli ketkä oikein hyötyvät työttömien koulutuksesta? Ala-arvoista ja häikäilemätöntä. Se on erittäin helppo laittaa ihmisiä tällaisille humpukikursseille. Sanotaan nyt, että orjatyövoimaa. Me emme ole tehneet rikosilmoitusta. Työttömille tarkoitettu vientimyyjä valmennuskurssi käynnistyi toivoa täynnä vuoden 2002 lopulla. Sen 20 osallistujaa olivat menettäneet työpaikkansa erilaisista syistä, ja nyt juuri heille valmisteltu koulutusohjelma lupasi pääsyä takaisin työelämään. No, minulla oli sellaiset hassut odotukset, että minä saisin tässä vanhoilla päivilläni vielä jotain uutta opittua ja pääsin todella niin kuin opiskelemaan jotain uutta ja edelleenkin pysyisin työelämässä aivan asiallisesti mukana. Mä odotin innolla, kun puola on mun äidinkieli, niin odotin innolla, että löydän työpaikan sitä kautta. Minä menin sellaisen odotuksin sinne, että mä saan oppia, sekä teoreettista oppia että käytännön oppia. Ja tietenkin sen takia, että sitten työllistyisin tälle alalle nimenomaan. Vientimyyjän 10-kuukautinen valmennuskurssi edusti työvammapoliittisen koulutuksen tuotekehityksen korkeinta tasoa Suomessa. Siinä kouluttaja, koulutettava ja harjoittelupaikan tarjoava yritys muodostavat kiinteässä yhteistyössä toimivan kolmikon. Tarkoituksena on valmentaa työtön juuri sellaiseen tehtävään, johon työnantajayritys tarvitsee tekijän. Siksi työharjoittelu tuossa yrityksessä muodostaa koulutuksesta keskeisen osan. Nimenomaan työharjoitteluhan mä olisin tarvinnut, että mä pääsen sisään. Mä oon ollut vaan kaupan töissä, niin ilman harjoittelua, ilman sisäänpääsyä ei niin kuin pääse alalle. Tämmöinen kurssi on niin kuin kumminkin mahdollisti tällaisen. Sen piti olla se ratkaiseva, että just tämän harjoittelupaikan kautta olisi tullut työpaikka. Kurssin oli ostanut 2 järvenpääläiseltä konsultilta, Ari Tertsoselta ja Juhani Väkelältä Uudenmaan työvoima- ja elinkeinokeskus. Opetuksesta, harjoittelupaikoista sekä harjoitteluun liittyvästä oppilaan ohjauksesta vastasivat miesten yritykset AAT Consulting Oy ja EduContact Oy. Varsin nopeasti suurin odotuksen alkanut kurssi alkoi kääntyä pettymykseksi. Aluksi tyytymättömyyttä aiheutti opetuksen taso. Täytyy kyllä sanoa, että se oli lievästi sanottuna pettymys. Kun ajatellaan, että muutamassa päivässä ymmärtää sen, että nyt ei ole kaikki kohdallaan, että ei tämä tällaisena jatku, mutta kyllä se vaan jatkuu ja voisiko sanoa näin, että koko ajan huonompaan suuntaan. No mikä tähän vientikoulutukseen itsessään tulee, tähän ydinopetukseen, niin se oli kyllä huonoa. Varsinainen ulkomaankaupan osuus, millä mä tarkoitan nyt tätä teoriaosuutta, jos puhutaan esimerkiksi asiakirjoista, asiapapereista, miten tätä ulkomaankauppaa tai nykyisin ulkokauppaa ja sisäkauppaa käydään, mitä siihen liittyy, mitä pitää tietää ja näin poispäin, niin sen osalta sanoisin, että se pettymys oli niin suuri, että en voi ymmärtää koko asiaa. Että Me olisi haluttu niin kuin asiantuntijaopetusta. No sehän oli aivan minimissään, eli suorastaan olematonta, ja sitten nämä konsultit itse veti ne koulutukset. Ja taaten näin siis itselleen maksimaalisen voiton. Ja se oli ihan täyttä horinaa. Voitko sinä kutsua sitä opetuksen tasoksi? Koska eihän sitä ollut sitä opetusta tasosta vielä puhumattakaan. Siellä oli muutama kalvosulkeinen ja semmoista epämääräistä höpinää ja suttupaperia ja se oli siinä. Mä suuresti hämmästelen sitä, että tuollaiset miehet pitävät tällaista kurssia asiasta ja alueesta, mistä he eivät
tunnu tietävän yhtään mitään, tai ainakin kovin vähän. No mistä he tuntuivat tietävän? Ilmeisesti niin kuin tästä finanssipuolesta ja rahan siirtymisestä toiselta toiselle. Että se tuntui olevan selvää peliä. No, minä ajattelin, että minä hyppään koko kelkasta pois ja ilmoitinkin Arille, että minä lopetan tämän, että tässä ei ole minkäännäköistä järkeä, ei päätä eikä häntää. Arilta tuli välittömästi kommentti, että minä hommaan sinulle 3 kuukauden karenssin. Minä ajattelin, että kärsitään sitten tämä homma loppuun ja niin sitten kärsittiin. Järvenpään konsulttien palkkion tämän kurssin järjestämisestä piti olla yhteensä noin 170 000 euroa. Se tuli 3 lähteestä. Uudenmaan TE-keskus maksoi heille 75 000 euroa varsinaisen koulutuksen toteuttamisesta. Harjoitteluun liittyvästä oppilaan ohjauksesta, tuutoroinnista, oli lisäksi määrä tulla toteutuman mukaan enintään 35 000 euroa. Lisäksi harjoitteluyritysten piti maksaa konsulteille harjoittelijan löytämisestä palkkiona tuhansia euroja kunkin, yhteensä arviolta runsaat 60 000 euroa. Konsulttien tulonmuodostuksen kannalta olivat siis harjoittelupaikat ja siihen liittyvä tuutorointi ratkaisevan tärkeät. TE-keskukselle lähettämässään laskussa konsultit erittelivätkin kuhunkin harjoittelupaikkaan liittyvän tuutoroinnin päivämäärineen ja tarkkoine tuntimäärineen. No, tämän laskun mukaan niin sinä sitten saitkin tämän harjoittelupaikan LMP Patents Oy-nimisestä yrityksestä Loviisassa. Minulla ei ollut mitään sellaista harjoittelupaikkaa. Saitko ylipäätänsä mitään harjoittelupaikkaa? En. Kuitenkin tässä laskun liitteessä nämä konsultit kertovat käyneensä antamassa sinulle tästä työnohjausta tutorointia 3 täyttä päivää siellä lovisalaisessa yrityksessä. En ole elämäni päivänä käynytkään Loviisassa, puhumattakaan, että olisi ollut siellä harjoittelemassa. Masterhouse Talotehdas Oy Mäntsälässä valmistaa monenlaisia hirsitaloja ja pyrkii löytämään niille vientiäkin. Teillä on ollut tämmöinen afrikkalainen täällä kuulemma harjoittelijana. Kyllä täysin vieras nimi ainakin noin äkkituntumalta on, kyllä koskaan kuullut. Entä onko mahdollista, että teillä olisi neuvotteluja hänen harjoittelupaikastaan? Ei kyllä itse asiassa mun kanssa käydään kumminkin kaikki neuvottelut, mitä tähän firmaan liittyy, niin en ole neuvotelua yhdestä hommasta. No minkälaiseen yritykseen pääsit sitten harjoittelemaan? No en päässyt mihinkään. Mutta mä näen kuitenkin nyt täältä näiden konsulttien kirjoittamasta laskusta, että sinulla on ollut harjoittelupaikka FinOpasteet-nimisessä yrityksessä. No ei ollut. Sanoiko sinulle tämmöinen FinOpasteet mitä? Siitä oli jotain puhetta kyllä yhden kouluttajan kanssa, mutta se ei edennyt nimenomaan se projekti. Tämän laskun mukaan sinua on käyty tutoroimassa siellä työpaikalla 3 päivänä, 8 tuntia kunakin päivänä. Aika mielenkiintoista. Mä en ole kyllä ollut siellä yhtään päivää. FinOpasteet Oyn toimitusjohtaja vahvisti puhelimessa, että hän ei tiedä Rafael Syrjäsen harjoittelupaikasta edes neuvotellun. Anneli Haili-Korhosen väitetty harjoitteluyritys oli puolestaan lopettanut toimintansa jo edellisenä kesänä. Paljastuu siis, että osa harjoittelupaikoista on ollut haamupaikkoja. Ja todellisiinkin harjoittelupaikkoihin liittynyt tuutorointi näyttää olleen enimmäkseen haamutuutorointia. Aerosoleja valmistava Pentisol Ky maksoi, kuten muutkin isäntäyritykset, konsulteille palkkion harjoittelijan löytämisestä. 4180 € muistaakseni. Kauppaan liittyi lupaus, että konsultti tuutoroi eli ohjaa harjoittelijaa työssä oppimisen aikana. Mikä sen arvo oli yritykselle? Kyllä se meni samaa tasoa, ei me saatu kyllä mitään. Että se tuutorointi oli sitä, että täällä yksi herra kävi 2 kertaa kahvilla ja keskusteltiin ihan jostain muusta kuin yrityksen asioista.
Ja siinä se olikin sitten. Kuitenkin tästä hänen esittämästään laskusta ilmenee, että hän on 6 päivänä käynyt täällä tutoroimassa 6 täysmittaista päivää. Tarkoittaa sitä tosiaan, että tämä on 1 päivä. Siinä on tunnit kello 9–16. Oho. 6. Ja täällähän on sellainenkin päivä, että me Jorman kanssa oltiin Moskovassa. Ja tää herra on ollut täällä, mutta ei sitä ole kyllä näkynyt täällä. Ei häntä Moskovassa näkynyt. Ei, mutta